Kuulijat. Mennään kaikki pispa. Minun vuoroni oli johtaa puhetta, kun meillä on normaalit puhemiehetkin miehistä ja oli vuorossa pispa jälkeen seuraavana. Ja siellä oli vilkas keskustelu siitä, että täytetäänkö tämä Oulun piispan tehtävä tässä kokouksessa vai vuoden päästä. Ja tuossa jo arkkipiispa mainitsi puheenvuorossa aluksi niitä syitä, miksi sitä ei tällä kertaa vielä täytetty, koska meillä on näitä useita selvityksiä käynnissä ja hallinnon kehittämistyöryhmän työ on kesken. He jättävät tämän työryhmän tuon väliraportin tähän kirkolliskokoukseen, joka on nyt parasta aikaa hallintovaliokunnan käsittelyssä. Ja on selvää, että kolme hiippakuntaa säilyy meidän jatkossakin. Ja nyt oma kysymys siitä, että tätä piispavaalia hykättiin sen takia, että saataisiin hallinnon kehittämis- ja uudistamistyö toteutettua ja valmiit suunnitelmat seuraavaan kirkolliskokoukseen. Ja kirkolliskokouksessa niin nyt eilen niin vahva enemmistö oli tänne. Mä olin lykkäämisen kannalla, jolla on 36 jäsentä tässä, niin 24 heistä oli sitä mieltä, että paikka ei tässä vaiheessa täytetä. Ja sitten, mitä Oulun hiippakunta muuten tulee, se on meille kaikille hyvin rakas arkkipiispa. Leo oli siellä piispana. Yli 15 vuotta, eli 16,5 vuotta hän aloitti tämän hiippakunnan tekemällä pioneerityön siellä ja minä sain jatkaa sitten hänen jälkeensä 5,5 vuotta siellä ja sitten Panteleima oli siellä reilut 10 vuotta vähän yli ja sitten 11 vuotta ja nyt on sitten piispa Arsenin siellä ollut kesäkuun alusta VT metropolittana, mutta Arsenin on vakinainen toimi Joensuun piispana, eli Karjalan hiippakunnan apulaispiispana, kirkon apulaispiispana, niin tämä on siitä nyt sitten vapaalla hoitaessa tätä Oulun metropolitan toimintaa. No niin, olkaa